No, kausi on mennyt hyvin tähän mennessä, että pelit on onnistunut ja olin pari viikkoa sitten maajoukkueenkin mukaan, niin sielläkin meni hyvin. Joo, munkin kausi on mennyt ihan kivasti. Mä oon pelannut enemmän tuolla akatemian kanssa ja johdetaan siellä nyt sarjaa ja ollaan päästy hyvään vauhtiin siellä. Ja nyt te, naisten kanssa ollaan treenattu tää viikko täällä Pukinmäessä ja ollaan valmiit menee pelaan Nurmella. Joo, lauantaina pelataan PK-kouta vastaan. Ollaan käyty treeneissä nyt hyökkäyksessä sitä, että liikutetaan palloa ja löydetään ne oikeat tilat ja sitten boksiin paljon lukkaa. Ja puolustamisessa ollaan keskitytty siihen, että saadaan pidettyä niiden vastahyökkäys uhkakurissa ja sitten ei anneta niille mitään ylimääräisiä tilanteita ja voitetaan pallo heti takaisin, jos me se menetetään.